Ja testivuorossa olisi Kick Up Pure Effect Green Berries. Tän näyttäisi oleva hiilihapotettu, vitaminoitu juoma. Mitäs kaikkia tää sisältää? Ainakin vitamiineja, mineraalia, antioksidanttia, energiaa, guaranaa ja ginsengiä. Voikohan tätä hirveämmin luokitella energiajuomaksi sitten? Sitä en tiedä. Made in Sweden. Tää on Ruotsissa näköjään valmistettu tuote. Joten eiköhän pikimmittä höpinöitä sitten maistella tätä. Vähän tämmönen kirpeähkö maku. Ehkä tämmönen, tässä myös maistuu vähän omenoita. Omenan maku myös tässä. Otetaan toinen juhuikka vielä. Ei mitään hirveän parasta, mutta kumminkin, että on tää ihan juotavaa kumminkin. Tää saa semmoset, sanotaanko 3/5 tälle arvosanaksi. Ihan jees tuote. Kyllä. Mutta näihin tunnelmiin ja kuviin täältä pilvisestä Mikkelistä.